Noniin, me ollaan tosiaan Hämeenlinnassa. Meidän tämmönen rupunen paska juna lähti. Asemalta. Joo. Ja autossa oli juppapallo. Mut mä tosiaan tein taas äsken vähän pidemmän version, missä oli kuva junasta hyms, mut tää paska ei tosiaan tykännyt tallentaa tätä, niin mä päätin tehdä uuden vähän lyhyemmän versio. Ollaan tuossa Same Rapeista. Viikossa on helvetin mahtava, oli vitu hyvä keikka. Sain markit, Yms veti hyvää keikkaa, vitu hyvää, ei mitään paskaa sanottavaa. Eka päivä oli täystä paskaa. Ne, ketkä ei mennyt superruppiin, mä voin sanoa, että voitte elämänne menetyksen, kun teette meitä. Joo, mutta ensi vuonna suuntana on Same Rap todellakin. Lahti veti hyvää settiä. Mulla on varmaan ääni mennyt, mä kuulostan entistä enemmän mieheltä, mutta kantakas se häiritä. Sä oot vaan niin vitu äijä. On niin vitu äijä. Joo, tosiaan. Blockfesteillä. Siis mä oon taas viimeisen itse viime pari kuukauden aikana heittänyt vitunmoista rundia. Tyyliin Tampere, Helsinki, Hyvinkää, Yms. Et ootte voinut nähdäkin jossain tai jotain tän neidin kaa liikenteessä. Ostettiin tommoset hupparit. 220 € meni. Lippis on mun. Sitten tämmönen koru. Niin on siisti. Sitten huppari on tommonen. Ja tällaista. Pakko sanoa, että hyvä mesta oli. Kaikki veti aivan upeasti esiintyjät. Mut ja vitun kuumia jätkiä. Vitun kuumia jätkiä. Mut mun on pakko sanoa, että mä viime vuonna olin Blockfest, ja jos te ette ollut, niin se oli yhden päivän keikka viime vuonna. Oli vitu hyvä settiä. Tänä vuonna 2 päivää. Pakko sanoa, että sitä ei kannata kenenkään missata. Siitä tulee aivan varmasti mahtavaa nähdä siellä. Mutta lähdemme nyt katsomaan Twilightia. Pakko sanoa, että jos sä oot tyttöihminen, eli naispuolinen, eli female, eli naaras. Suoraan sanottuna, niin katso ihmeessä Edward on erittäin komea, mutta hyviä öitä pikkuset ja vähän isommakin. Ja hei, jos näette Blockfestin, tulkaa ihmeessä juttelemaan. Me ollaan siellä ja heitetään vitumasta rundia, niinku aina. Ja varmaan äänes tunnissaan, jos kuuleepa vitumasta aivan. Me ollaan. Mut mulla on tosi ääni mennyt, kun tuli vähän huudettu. Uniikki, me rakastetaan sua tämmös. Mut se vitun pissali. Joo, no ei siinä mitään. Hyviä öitä kaikille ja katsella, hehe.